Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. FC Haka FC Lahti päättyi tasatulokseen 1-1. Ensin vieraiden päävalmentaja Ilir Tseneli. Viime hetken tasoitusosuma varmasti tuntuu kuin voitolta, mutta miten noin yleisesti ottelusta mieltä? Totta kai tuntuu hyvältä. Tuntuu hyvältä, että tyhjin käsi palata, mutta oli paikko, että puolin ja toisin, mutta oli paikko useammallakin maalilla. Siinä mielessä me valmistauduttimme uskoimme. Meillä oli luotto siihen, että mä ajetan nyt 17 vuoden jälkeen täältä 3 pistettä, mutta ei onnistunut tälläkään kertaa. Niin vähän kaksijakoiset fiilikset. Toisaalta tyytyväinen Hertsin maali siihen ja jo tasoitukseen, mutta toisaalta pettynyt. Meillä on pelin sisällä pelin eri vaiheet vielä kypsyttävä siinä mielessä, että jos mä en väärin muista, niin oliko se 15-20 minuuttia ekan puolen ajan. Siinä tuli semmoinen hyvä flow momentum. Me oltiin kuin kalan vedessä. Monet pelaajat liikkuu hyvin, ajoittuu hyvin. Meillä oli se momentum hyvin käsissä, mutta se kesti liian lyhyt aika. Ja sitten toinen ongelma on se, että pallo jalassa, mietitään, haetaan liikaa ratkaisuja. Niin ei ole aikaa, ei ole tilaa. Se tieto pitää hankkia ennen sen päätöksen tekoa periaatteessa. Eli sun pitää pystyä hahmottaa ja havainnoida asioita ja kulmat ja etäisyydet. Et sit pallollisena meidän pitää rennosti, ytimekästi suoriutua, että me pystytään saada paras potentiaali irti. Se on semmoinen, mikä tulee kehittymään pelistä peliin. Me ollaan oltu tähän asti muutaman viikon jäljessä. Ja monessa asiasta, monestakin syystä. Mä oon tosi ylpeä pelaajista ja joukkueesta. Meidän peli kehittyy ja kasvaa koko ajan. Meillä on tietyt pienet elementit, pienet virheet otettava pois, jotta me pystytään maksimoimaan meidän potentiaalia. Meidän potentiaali on aika iso. No sanoit tuossa, että lähditte sillä asenteella, että tänään 3 pistettä lähtisi Lahteen. Niin puoliajalla mielenkiintoinen vaihto, vaihdot Teemu Penninkankaan pois ja sitten hyökkääjän Albion Ademi tuli kehiin. Niin oliko se tietoinen, niin kun, että lähdetään rohkeammin hyökkäämään vai oliko siinä jotain muuta taustalla tässä vaihdossa? Sieltä tullaan laittaa Albionin kentälle tuomaan hyökkäysvoima yläkertaan, niin se oli tietoinen. Mutta se tuli niin aikaisin, niin Pennillä on ollut selkeä kipuja ja ne näkyy jo ennen peliä. Siitä piti olla varovainen siinä alussa, että oli vähän kysymysmerkkejä. Niin siitä piti reagoida sitten ekan puolen ajan jälkeen. Kiitoksia. Kiitos. Sitten Teme. Aika toisin edellisestä kotimatsista, mutta valitettavasti toista päin. Niin minkälaiset fiilikset näin ottelun jälkeen? No tietenkin ketuttaa kuin pientä oravaa. Niin, ei tässä, se on jalkapallo, julma peli joskus, että viikko, puolitoista viikkoa sitten me oltiin se, joka tuli tasoa jässiköitä vastaan ihan lopussa, niin totta kai se harmittaa, niin kuin Iliri tuossa sanoi, niin varsinkin ekalla puolella oli molemmilla omat paikkansa siinä tehdä maalit, jossakin vaiheessa peli alkoi aaltoille, että Lahdella oli omat hetkisiä, meillä oli omat hetkisiä, mutta sitten me saatiin noissa tässä mitä pidemmälle toinen puolelle meni, niin saatiin ehkä semmoisia aika hyviä mielenkiintoisia vastahyökkäyksiä, semmoisia ylärimaa ja niin päin pois. Harmittaa poikien puolesta. Oli vähän tiedossa, että väsyneitä jätkiähän siellä oli meillä, että Kotkassa joku älyvapaa idea pelata 8 illalla keskellä viikkoa sitten lauantaina seuraavana. Kyllä se oli tiedossa, että ei tämä helppoa tule olemaan. Pelaat teki kyllä kaikkensa, että en olisi voinut enempää pyytää. Tietenkin siihen kulmaan asti, että jälleen kerran meitä rokotetaan kulmasta, niin onhan se jo aika surullista. Yes. Kiitos. Mites löytyykö kysyttävää? Hiljasta on, joten eiköhän päädytä tähän näin. Ei kiinnostaa enempää kuin yes. Kiitos.